Moro moro! Mä oon Jaakko eli Java Unitosta ja tänään mä opetan teille sellaisen tempun kuin Cheat 720. Eli Cheat 720 on sellainen potku, jossa potkaistaan hook kick, jonka Anssi teille on ilmeisesti opettanut. Tää kyseinen potku on peräisin Taekwondosta. Ja mä opetan teille nyt enemmän sellaisen trikkaajan version tästä. Eli setup, mikä tässä on kyseessä, on tää tuttu cheat. Mä trikkaan vasemmalle, eli mä astun oikean jalan tuosta vasemman yli. Ja näin. Käännän katseen tonne kohteeseen. Ja heitän jalan. Ponnistan. Katon kohdetta, katon uudestaan. Ja potkasen huukin. Eli näyttää täältä. Miten sitä kannattaa lähteä reenaamaan? On ensiksi lähteä tästä cheatistä, ottaa tällainen ponnistus, missä koko ajan pitää tämän ponnistavan jalan suorana ja toisen jalan nostaa koukkuun. Eli lähtee reenaamaan vaan tällaista liikettä. Sen nimi on fake seiska. Se on muuten sama liike, mutta siinä ei vaan tuota itse potkua laisemmin. Ja kun se menee hyvin, niin siihen voi lisätä potku. Ihan tommonen alkeellinen aluksi. Pikkuhiljaa parantaa potkua. Ja sitten kun tää sujuu hyvin, niin lisätään siihen sellainen liike kuin pumppaus. Eli pumppaus on käytännössä vaan, kun ponnistetaan, niin tää ponnistava jalka ei pysykään enää suorana, vaan se tekee tällaisen tiukan chamberin ilmassa, millä saadaan siihen lisää spinniä. Ja siitä saadaan paljon räväkäyttä siitä liikkeestä. Pumppausta kannattaa lähteä harjoittelemaan näin, että tekee tuota fake seiskaa, missä koettaa laittaa se onnistava jalan koukkuun nopeasti. Sitä ensiksi ilman potkua ja lopulta rysäyttää sinne kovan potkua. Minkä mä oon itse hoksannut tässä joku aika sitten, että tämän voi vähän niin kuin ajatella sellaisena step over hookkina. Ton näköinen liike. Siinä tapahtuu tällainen step over setup. Niin cheat 7 voi ajatella vähän samanlaisena step over hookkina, missä vaan pyörähdetään yksi kierros lisää. Eli tosi matalana. Tosi eleetä. Helppo liike. Try it.